Moikka vaan kaikille! Tänään palataan ajassa taaksepäin, nimittäin mä pelaan Minecraftia. Mä ajattelin, että mä testaan nyt aluksi, että kiinnostaako teitä nähdä minne. Mä kysyn mun yhteisöstä ja aika moni kyllä toivoo Minecraftia, joten me ollaan tänään täällä Hypixel-nimisessä servussa. Mä ajattelin, että jos teitä kiinnostaa, niin mä voisin aloittaa Let's Playin Minecraftista. Ja sitten mä mietin vähän, että pitäisikö se olla hardcore, koska viimeksi mä luulin, että mä pelasin hardcorea, mutta sit se ei ilmeisesti ollutkaan. Että jos mä nyt oikeasti laittaisin sen, ja sitten jos mä niinku kuolen, niin sit mä kuolen silleen. Mutta mä haluan ihan katsoa, kun mä en enää osaa, tiettekö te enää pelata. Täällä on game menu, eli täällä on varmasti tullut uusia juttuja, mutta ainoa asia, mitä mä ainakin haluan, on Build Battle. Tai mä voin testaa ehkä näitä muita, mutta mennään nyt ainakin Build Battle, koska tää on sellainen, missä mä tiettekö te aina pelasin. Ja mä pelasin tubettajien kikkaa täällä, oho, ja silleen, joten katsotaan. Ja me mennään totta kai solo moodiin, tossa oli kuin pro moodi, mutta mä en ehkä ihan pro oo. Mä katsotaan näitä. Tää ihan samalta. Mä en osaa tiettikö enää niinku varmaan siis mitään. Että katsotaan nyt miten tää sujuu, koska mä en osaa tiettikö, mä en oo pelannut Minecraftia. Milloin mä oon pelannut Minecraftia? Mä en muista. Siitä on varmaan siis ainakin puoli vuotta, kun mä oon pelannut Minecraftia. Eli mikä teema? Katapultti, sydän. Sydän on helppo tehdä. Okei, please, ottakaa sydän. Millaisen sydämen mä voisin tehdä? Varmaan sellaisen, mikä leijailee ilmassa, jos mä osaan tehdä. Hei, oikeesti, ei mikään saari. No saari, no okei. Mun mielestä, mulla on mun vanhat asetukset täällä. Eli oliko se nyt plot floor? Ei vitsi, mä oon tyhmä. Miten tätä ajetaan? Eli jos on saari, niin ei kun vitsi, pitää olla vettä. Paljon mulla aikaa. Mulla ei mitään hajua. Mä laitan nyt tälleen, että jos on saari, 4, okei, 5 minuuttia. Ehkä mä ehin. Eli täytetään tää nopeasti vedellä koko juttu, ja sit mä rakennan sen saaren tohon, eiks niin? Koska saarihan kuuluu olla, tiettekö te, veden ympäröimänä, niin mä nyt yritän laittaa tänne vettä. Sittenhän se saari nopeasti. Miks tää ei hypittää mun tyyppi? Noni, noin, okei, kyllä mä osaan ehkä pelaa vielä. Noniin, saari tehdään tähän. Haluuks mä omaa musiikkia? Okei, 4 minuuttia aikaa. Mitä mä oon saanut tänne aikaiseksi? Oh my lord, oh my lord. Miksi tää on vaikeeta? Nopee. Mä teen vaan tähän siis tällaisen, että mä haluan tehdä palmun, koska mun mielestä saarelle ei vitsi, kun sit sopisi vielä sellainen, että ettekö sitä matosta, jos tekee, tiettekö sellaisen niinku, en mä tiedä. Eiks niin, että Island nyt on saari? Mä oisin voinut tehdä myös vihreän saaren, mutta älkää kysykö, miksi tässä on päällä tällaisia. Mä alussa ajattelin, että mä tekisin sellaisia, että tää menisi vähän ylemmäs. Tai itse asiassa mä koitan tehdä silleen. Okei, tälleen. Sitten tiettekö, kun osa tästä saaresta on silleen ylempänä. Ei tää voi olla tällainen. Pakko ottaa 3 minuuttia. Sen help! Onpa ahdistavaa. Tässä on tää sama musiikki, mitä on aina ollut. Okei. Mä teen tämän. Siis legit mä en saanut hirveästi mitään aikaiseksi. Noin, siinä on saari. Okei, eiks niin? Se on saari. Ei kyllä oo. Seed. Ei, mä en osaa kirjoittaa. Okei, mikä värinen palmu on? Junglewood. Tehän tällä. Noin. Hyi korvan värinen. Ihan sama, se näyttää ehkä eniten. Mä en osaa tehdä palmua. Miten tehdään palmu? Green, sit otetaan, onks täällä, eiku, täällä on muuten varmaan leaf tossa. Mä en tiedä, tää ei varmaan, mitä? Block item, en voi käyttää. Miksi mä en voi käyttää? Voinko mä käyttää tätä? 3, joo, okei. Miten tehdään? Ei oo todellista. Okei, ehkä mä teen vaan ihan niinku puita. Ehkä mä en tee mitään palmua, koska mä en osaa. Seed, elikkä, miten mä saan puun tänne? Oh my god, miten mä saan puun tänne? Mulla loppuu aika. Missä kaikki puut on? Tossa oli puita. Jungle, tehdään junglepuita tänne. Noin, eli, aha, shift clicks. Mitä? Eiks mä saa puitakaan tänne laitettua? Pitäis mulla olla siinä tällänen? Oikeesti pitää olla. Bone meal. Kasvapuu. Okei, kiitos. Se kasvaa. Eli nyt mulla on tässä hieno saari. Otetaan tällainen. Eihinkö mä tehdä tähän nopeasti tälleen. Ja sitten carpet. Oh my god, mulla on kiire. Eli siinä on nyt tollanen. Ja sitten tehdään tähän toinen. Oh my god. Mä en oikeasti ehtinyt tehdä tätä silleen, mitä mä olisin halunnut. Eli siinä on nyt tollaset. Sitten tehdään tolleen. Siinä on hieno saari. Ja sitten nopeasti silleen, että tämä näyttää vähän erilaiselta. Eli weather. Ja sitten laitetaan tää sataa. Ei mitään lunta!
en halunnut lumisadetta, vaan vesisateen. Mun on pakko laittaa takas aurinko. Mitä ihmet? Mistä tää meni tolleen? Okei, sit tehdään... Magic. Ei vitsi. Mä en osaa ohjaa tätä. Mä oon niin surkea tässä. Näin. Ja sit laitetaan tänne. Näin. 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 Okei, tänne ympärille vaan. En tiedä, toi näytti hirveältä, toi mä en osaa ottaa tota pois. Noin, ja sitten mä en ehdi tehdä... Oho, mä laitoin vahingossa tohon. Okei, oh my god, no siinä on mun saari. Eikö se näytä vähän saarelta? Mä en tiedä. Mä oon tietysti koko ajan painamassa kuuta, kun kuusi mennään Simsistä, tiettikö, alaspäin. Anteeks mut tota... Hetkonen, miksi tää seinät näyttää tältä? Epic. Siis rakensko tää just tollasen... Miksi teidän seinä näyttää tältä? Voiko tässä vaihtaa noita seiniä? Toi on enemmän laiva. Se on ihan ok. Mitä ihmettä? Miksi noiden muiden seinät näyttää tolta? Eiku huh, mä jo katsoin, että tää on mun. Tää näytti ihan mun tekemältä. Katsoin, että ihan mun. Okei, tällainen. Onkohan toi joku, että tässä voi ostaa? No, toi on saari. Se on ihan ok. Näytellään nyt tällaisia hyviä. Hyviä merkkejä. Saari, joku oli rakentamassa tyyppiä tähän. Laitetaan nyt good, koska se on rakentamassa tällainen jättikokoista ihmistä, mutta se ei ehtinyt. 5 min saa aika vähän aikaa. Okei, siinä on saari. No toikin toimii. Mä laitan ok, se on vähän pieni. Jollain on puuppi kädessä. Hei, ei saa laittaa puuppia. Okei, sitten on tällainen. Vitsi, kun voisi veneitä laittanut. No, toi on ehkä enemmän ranta. Mä oon pahoillani. Mut mä laitan puuppia, koska toi on ranta enemmän. Tää teki palmun ja sit kookos tollasii juttuja. Tälle laitetaan tälle, no ei se nyt niin hienoa. Siinä on vähän reikiä tossa tai tolleen oudosti. Sit on tällainen. Mikä toi puujuttu on? Onks tää, mä oon pahoillani. Mä en halua laittaa superpuuppia kellekään. Joten mä laitan nyt tolleen. Sitten on tällainen, täällä on yö. Vitsi, kun ois saanut tehtyä yön. Okei, tää saa legendary. Mä annan tälle legendaarin, koska tää on hieno. Laittakaa timantteja. Ei kukaan laittanut timantteja. Siinä on tollanen. Tää on ihan ok. Niinku toi on saari. Juon pepsiä tällä hetkellä. Sitten on mun. Siinä on hienosti tollaset. Kattokaa porukkaa. Niillä oli puupit kädessä, sitten ne vaihto. Okei, monesko mä olin? Nääks mä jostain? Mä olin 7. Tää voitti. Mä annoin tälle legendaarin. Tää oli oikeesti hieno. Okei, 11 pelaajaa ja mä olin 7. Se on ihan ok, okei. Mä jään tähän. Voinko mä jäädä tähän servuun? Pitäis tästä liivaa? Okei, ei tarvii. Okei, jäädään tähän. Oikeastaan hauskaa. Vaikka mä oon ihan surkea, mutta niinku pikkuhiljaa tietysti se muistuu mieleen nää kaikki, että miten näitä tehtiin. Mä vaan vahingossa koko ajan oon niinku, tiettekö te, liikkumassa niinku Sims-tyypit. Robotti. Iklu. No tehdään iklu. Lumimaisema. Se on ehkä helppo vaihtaa. Tiettekö te? Se lumimaa. Se pitää ottaa ilmeisesti tähän inventoriin tuohon alas. Okei, iklu. En osaa kyllä tehdä, mutta laitetaan nyt. Tässä on niinku snow. Vai mikä tää on? Natural blocks. Mä testaan tälleen. Sitten mä menen tänne ja sitten oliko se... Miten tää tehtiin? Oliko se tälleen? Joo. Mutta jos mä voihan tähän... Okei, se näyttää samalta. Okei, iglu. Se on lumesta kyllä enemmän tehty, mutta mä olisin halunnut, tiettekö te, ihan sama, tehdään nyt tästä sitten. Mä olisin voinut kyllä tehdä kvartsistakin, mutta ehkä mä teen sen nyt tälleen. Eli tehdään aluksi tällainen, tämä pitää kyllä olla ehkä just silleen neliö. Mä haluan tehdä notskipaikan, jos mä ehdin, tiettekö te, tähän eteen. Jos mä teen tälleen, sit mä teen tälleen, noin. Vähän liian pieni ehkä jopa mun mielestä. Eli tehdään tälleen 4 minuuttia vielä aikaa. Tässä on oikeasti hyvin aikaa. Niin ehkä mä ehdin tehdä tästä. Tossa nyt tollanen. Toi näyttää vähän oudolta. Sitten näin. Tää pitäisi olla enemmän niinku pyöreä. Mitenköhän tää etujuttu? Koska iglussahan pitäisi olla just niinku tolleen. Itse asiassa snow. Täällä oli... Saisinko mä niinku tätä laitettua tähän? Okei, saan. Okei, tästä tulee hyvä. Kattokaa sitten. Laitetaan tälleen. Että tää niinku näyttää siltä, että tää kuuluisi tiettäks te vähän olla tälleen koholla tai tälleen. En mä tiedä, mitä mä selitän. Tää on vaikea, että samaan aikaan rakentaa ja yrittää miettiä, että mitä mä teen, mutta minkä takia toi on näin ylhäällä tässä? Toi on niinku tolleen, sit laitan tohon. Mitenköhän tän nyt? Miten jonkun iklun, tiettekö se oviaukko tehdään? Mä en nimittäin tiedä. Tehdään sinne sänky. Laitetaan bed ja sit laitan tolleen. Itse asiassa pitää olla sininen mieluummin, koska se sopii paremmin tähän niinku teemaan. Ei! Mä haluan sinisen sängyn.
Aa, mulla ei voi olla sinistä sänkyä. Okei, no laitetaan sit tollanen. Sinisen maton mä nyt varmaan saan tänne. Noin. Voi vitsi. Jos mä teen tälleen. Itse asiassa mä keksin paremman ratkaisun. 2 minuuttia. Laitetaan tuohon niinku tollanen sänky. Ja sit laitetaan torchei tänne. Tohon ja tohon. Ja tohon ja tohon. Mun pitäisi saada tää nyt täältä ulkopuolelta näyttää jotenkin järkevältä. Miten mä saan tän tehty? Pitää olla tolleen. Ja sitten ei tolleen. Sit laitetaan nopeasti tänne yö. Laitetaan yö, elikkä plot time, ei väärä. Tai itse asiassa, no joo, toi on ihan tarpeeksi hyvä. Ja sitten, mikä, itse kun mä en muista, tiettekö te, saiko tässä nuotio erikseen? Hyvä tehdä, campfire, joo, tohon, noin. Voi ei, mä otin sen pois, campfire, kiitos ja hei. Laitetaan se tohon, ja sit toi tohon. Sitten, mä haluan tänne puita, tiettekö ne puuttua tähän paljon, jos mä ehdin laittaa niitä. Elikkä tällaisia puita, noin. Sitten laitetaan, ei kun vitsi kun niitä ei saa tiettekö sitä laitettua tähän. Eli jos ykköseen toi, sit äkki bone meal 3. Sitten kasva. Noin, ei vitsi, meikä jäi tänne jumiin. Meikä jäi tonne pukaa! Et oo tosissas! Meikä ei bukaa tänne. Oh my god! Ei oo todellista! Mun iglu meni ihan pilalle! Mä tiedän, toi on vähän keskeeränä. Oh my god, mun iglu meni ihan... Oho, hups. Mä en ehtinyt laittaa edes lumisadetta. Miten joku on tällaisen tehnyt? Tää saa epikin multa. Melkein vois laittaa ton legendaryn, mutta en mä tiedä. Vitsi mua ärsyttää. Lasi iglu. Ei vitsi mä oon tyhmä. Iglushan on oikeesti tollanen, tiettekö? Porukka menee tonne sisälle. Menkää mieluummin sinne munkin igluun vaan sisälle sille, ettei ette huomaa mitään. Täällä on joku tollanen. Päästääks me tänne? Täällä on ahdasta. En mä näe mitään. Noita ok. Täällä on tehty kunnon tällainen. Sitten, onks toi niinku iglu? Oi, onpa muuten hauska idea. Ne on rakentanut tonne seinää ja siinä on niinku mustaa, että tonne sit niinku mennään. Toi on oikeesti hyvä. Sitten täällä on jääiglu, sen on laitettu vähän tulta. Oikeesti mä en tiedä missä te asutte, mutta iglu, eikö niin, että iglu on lumesta tehty vai onks iglu jäästä tehty? Mun mielestä iglu on tehty lumesta. Oi, tää on nätin näköinen, sinne pääsee sisällekin. Se on ehtinyt tehdä tänne. Joo, tää on good. Miksi kaikki on aina puu kädessä? Mä ärsyttää, älkää välittäkö tosta puusta. Oh my god, se puu näyttää hirveältä. Menkää mun igluun vaan mieluummin sisällä. Hei! Mä näin ton. Tää saa ok. Mä en tiedä, mä en jotenkin halua laittaa kellekään mitään tosi huonoa. Paitsi tää ei kyllä oo iglu, mutta tästä olisi tullut oikeesti hieno. Mä annan sulle armoa sen takia. Mä en tiedä kuuluuko toi alakerrasta, kun maksi jotain, tiettekö. Heittelee tommoista kippoa. Okei, no mä oon pahoillani, tää on puuppi. Tää on ihan silleen ok, niinku en mä tiedä. Vähän liian pieni. Okei, tää on niinku puoliksi jäätä, sit sinne lumiukko. Tää saa ok. Hyvä, kun mä oon silleen, mä en halua laittaa kellekään puuppia. Mut jos oikeesti, tai silleen, kun pitää kuitenkin verrata näihin muihin, että mikä niinku näyttää paremmalta. Voi, täällä on susi ja kaikkea. Missä se iglu on edes? Hetkone. Mä oon pahoillani, mut mä en näe iglua täällä. Eli monesko mä olin nytte? Tää voitti, tää oli kyllä hieno. Joo, tää oli rakentanut ihan super ison. Hei, mä olin 3! Oliks mä oikeastikin 3? Siis mulla jäi bugittaa se. Mut se oli se, kun mä laitoin yön. Mä olisin halunnut vielä lumisateen sinne, mä en ehtinyt, koska se jäi bugaa. Mä olisin voinut muuten vaihtaa sen, vaikka mä olin bugissa. Ja se mun puu vahingossa meni ihan niinku päin honkiin. Murder Mystery. Mä en muista enää, miten tätä pelattiin kunnolla. Mut mä menen pelaa tähän, eli... Okei, nyt mä liityin johonkin. Okei, mut mä en ollenkaan muista, että oliks tässä siis niinku... Tässä on ihan perus se, että yksi on murhaaja ja sit pitää yrittää vaan olla kuolematta. Vähän niinku ois pelais, okei, mä oon niinku täällä, mun täytyy vaan pysyä elossa. Ai niin, tässä piti kerää kolikoita ja sit kun kerää paljon se oli se raja. Keräs tyli 10 kolikkoa, 5, paljon se on. Niin sitten saa bovin ja sitten kun murhaaja tulee, niin sitten voi tappaa sen, jos se niinku tulee. Ei kolikko vaan tällainen. Sä näytät siltä, että sä oot murhaaja. Oh my god, menikö me tällaista päin? Itse toi tuli pelottavasti. Mitä täältä voi ostaa? Hevosen. Mä pelottaa. Miksi toi juoksee tolleen? Mun pitää olla jotenkin kanssa, niin ne huomaa, tiettekö.
Tuolla on TNT kädessä, apua tää bugittaa. Tuolla kultaa, mä haluun tän, mä haluun hevosen. Mun on pakko ostaa hevonen, että mä pääsen nopeammin, tiettekö karkuun vai miten se toimii. Täällä on kolikkoa, noin, miten mä saan tän? Halleluja, apua, en mä tiedä onks tää hyvä sittenkään. Wow, mulla on heppa. Tuolla on bovi. Oh my god, tää lagaa. Miksi tää lagaa näin paljon, herra viestys? Mikä, ketä noi on? Onks noi siis hahmoja vai? Ei kun ne on sellaisia, me ollaan aavikkopaikassa, tiettekö? On pakko pelaa tälleen tässä. Jollain muullakin heppa. Saaks mä näitä? Hei, joku kuoli just. Onks toi? Eiku mitä? Tappuuks toi väärän tyypi? Mielenkiintoista. What? Kuoliks joku tässä? Kuuluu koko ajan toi... Detective has been killed? Hetkonen. Kuka tappoi detektiven? Bovi on dropattu. Tuolla on Bovi. Miten mä pääsen pois mun hepasta? You win. Se tyyppi täällä näin tappoi murhaajan. Okei. Mä vähän mietinkin, tiettekö. Aika hyvä muuten. Okei, mä voin katsoa replayta, mutta en mä kyllä jaksa katsoa mitään replayta. Mä en tiedä, näistä tällaisista mapeista on kyllä paha. Vai ollaanko me nyt tässä mapissa? Onks tää vaan tää loppi? Taas mä oon tällainen, niinku, mikä viaton? Vai mikä toi on suomeksi? Mä en tiedä. Mä en ole ihan varma tykkäis mä tästä. Mut kyllä tää murder mystery on kivaa, mutta mä haluaisin justiinsa itse olla toi. What? Detective has been killed. Missä? Missä kuuluu vaan? Tappaaks tää koko ajan porukkaa? Mä tarviin bovin, tiettikö asap? Mä en muista, että tuleeko se automaattisesti vai pitääkö se ostaa? Ui, mä melkein olin menossa tonne. Toivottavasti toi ei oo murhaaja. Kuoleeks koko ajan porukka vai mitä ihmettä? Noin, mä oon tosta... Ei, mitä? Äijä! Aistakaa huilu. Moikka. Okei, peli alkaa. Mulla ei ole mitään ajua, että Santa seis. Mitä se joulupukki sanoo? Pitääkö tässä arvata jotain sanoja vai mitä tässä pitää tehdä? Mutta en ole pelannut tällaista. Mitä? Aha! Miten mä heitän näitä? Niin joo, nyt mä muistan! Ride off the platform! Ride, you finished game. Ottakaa se! Ota! Niin tää on niinku, et se käskee. Prue. Mä en osaa tehdä mitään. Halo? Mä en osaa tehdä noita! Ottakaa nyt siitä. Slap. Eiks mä tee koko ajan sitä? You failed! Mitä? En mä osaa! Mä en osaa. Mä en osaa! Ota siitä. Noin. Mä en osaa legit rakentaa golemia, kelatkaa sitä. Joo, sain ton tehtyä. Ai! Ei saa kuolla! Hei, reilu! Onks toi yksi on elossa vielä? Oh my god, ja toi! Okei, eli pro-taktiikka on mennä hyppiä tohon reunoin pitki. No totta kai. Osta... Mitä? Miten mä laitan päälle? Noin. mä en osaa! Miten? Vettä? Maitoa? Iron bootsit tolle pitää laittaa. Mä oon ihan superiidas! Enchant. Okei, tää kyllä... Iron mikä? Mikä? Ei vitsi, mä olen tyhmää. Ois pitänyt heittää näitä mitä tuo tarkoittaa? Up and down. Oh my god. Completely full. Ei, miten? Ei! Mä en ehtinyt tehdä sitä. Okei, tää on hauskaa. Pelataan vielä yksi tällainen. Mä oon ihan surkee. Mitä itseä? Maitoa!
vaan tyhmä. Pitää tietysti nopeasti nää opetella. Ai, eikö se muka mee? Mä oon tyhmä. Mä oon nukkumassa. Mä jään tänne nukkumaan. Kuka onks tää nyt? Hää? Oh my god. Ei saa kuolla TNT:hen. Halleluja. Ai ai ai! Se oli lähellä. Grandma, kuka on grandma? Kuka teistä on grandma? Ei oo todellista. Miten näitä kerätään? Tuo yksi on koko ajan. Santahattu. Eiks mä laittanut se? Mä luulen, että se meni mun päähän. Mikä? Piikon. Laitoin sen siihen. Okei. Okei. Nether portal. Ei! Heippa! Toi feilas, sä et menny. Okei. Tame horse feeding jotain, en tiedä. Oi, anteeksi. Tamed. Ei se syö lihaa. Remo, mikä koali? Eiks tässä toimi toi delete-nappi? Muista ennen toiminut. En tiedä. Full health. Mä en tiedä mitä noi on. Oi! Ei! Meikäläinen oli syömässä äsken poison. Joku söi poisonet. Eat under your full. Okei. Okay. Hää? Uuked. Mä olin liian hidas. Potion. Onkohan tää väärä potion? Strenaa varmaan. En mä tiedä mikä potion auttaa. Wow. Ehdinkö mä? En varmaan ole eka. Mä en ole varmaan ikinä eka. End portal. Olinko eka? En tiedä. Game over. Toi voittaa koko ajan. Okei. Mennäänpäs nyt tästä loppuun. Eli tässä oli Hypixelis vähän pelaamista. Täällä on muuten näkyy nää kaikki, mitä täällä on. Joo, en tiedä, jos te haluatte, niin mä voin pelata jotain niin kuin näistä lisää. Voitte vaikka heittää ehdotuksia, että mitä pelimuotoa mun pitäisi testaa. Onko tänne tullut jotain uusia sellaisia, mitä mun kannattaa kokeilla? Tää oli vaan tällainen kokeilu, että mä pitkästä aikaa vähän pelasin Minecraftia. Muistakaa heittää piukut pystyyn videolla, tilata mun kanava. Nähdään ensi videossa. Moi moi!